Joo, käännetään vielä vähän tota. Noin. Joo, eli hyvää perjantaita vaan kaikille. Sehän merkkaa monelle viikonlopun alkua ja töistä vähän irtaantumista. Se olisi Go Expo tänä viikonloppuna. Sinne ajattelin mennä. Vähän ihmettelemään. Kiinnostaa noiden lentävien laitteiden kameraosasto lähinnä. Droonien. Droonien osalta, mutta nyt tässä tuli semmonen, että tuli tommonen Matterportin 3D-kamera hommattua jalustalla ja kantolaukulla, ja nyt sitä ollaan mökille menossa testaamaan. Pitää ottaa muutama harjoitustyö. Eli nythän voi kaikki tavalliset kamerat sitten voi heivata laatikkoon pölyttymään. Niitä ei enää tarvita, koska tää Matterport 3D mullistaa kyllä tää kuvaamisen tilassa, että sillähän voidaan vaikka kolmesta kerroksesta tehdä kerralla, niin sinne saadaan ihan tarkat kaikki merkinnät ja mitat voidaan ottaa ja kaikki, että tää mullistaa tän kuvaamisen kyllä kokonaan, että mulla tulee jossain vaiheessa mä teen varmaan esittelyvideon tuosta Matterportin kamerasta, mutta mä ajattelin nyt ottaa vähän perehtymällä harjoitustyöhommaa. Sehän on semmonen homma, että siinä kun tekee niitä tilakuvauksia, niin siinähän on pakko olla semmonen pilvipalvelu tilattuna sieltä, että muutenhan se ei, sä voit ottaa niitä kuvia. Ja sitten se on iOS-pohjan, eli Androidille. Tätä järjestelmää, mikä mulla on, niin sitä ei saa. Että se on iOS-pohjainen ja sitä varten piti hankkia tabletti. No sen mä voin tässä. Tässähän meillä on Apple iPad 12.9 tuumaa. 256 muistella pitäisi hyvin riittää tohon hommaan. Apple en olisi muuten kyllä hommannu enää, mutta ton takia se on pakko. Ja toi kamerahomma oli ihan pakollinen, koska se on se on ihan huikea laite ja sillä pystyy kyllä tekemään ihmeitä. Mutta se on tosissaan semmonen homma, että jos joku on ostamassa tommosta kameraa, niin siitä täytyy tosissaan, se on pakko tilaa, oliko se 64 € kuussa se. Mut sit jos sä otat sen vuodeksi, niin sä saat sen paljon halvemmalla. Se kannattaa melkein kerralla ottaa vuodeksi pilvipalvelu tohon hommaan. Että se, mä teen kyllä esittelyvideon siitä vielä. Tosta hommasta, mutta se on meinaa semmonen kamera, että siitä mä tein kyllä sen esittelyvideon sitten vielä. Tää on hieno ilma, -6 astetta on pakkasta. Aika kovat lukemat kumminkin. Ei silleen, että on helmikuun loppu, että se olisi kovat lukemat, vaan sen takia, että tää on nyt, kun tää talvi täällä etelässä on ollut mitä on. Mut nyt on hyvä keli. Kuiva tie ajaa ja muuta, niin se on hyvä. Mutta mä nyt vaan tää muuta ala nyt ei höpisemään, mutta kun tuli tuo Matterportin homma ja mä oon tässä mökille ajamassa, niin. Katsotaan nyt, jos mä ottaisin sitten sieltä Go Exposta jotain videoa.
videoon. Tässä on mökillä on kaikkea mielenkiintoisia hommia tulossa. Sieltä varmasti, nyt kun taas kevät tulee, kovaa vauhtia, niin kyllä niitä videoitakin alkaa sitten tulemaan paljon. Ei tosta oikein, tässä on niin paljon ollut vesisateita ja kaikki, ettei ulkona viittinyt paljon kuvata. Ja tuuli on ollut niin kovaa, että melkein PS-pelailuksi on mennyt toikin homma. Että eikä voinut paljon droonillakaan ei voinut kuvata. Mutta nythän tuossa alkaa taas, ensi viikolla alkaa taas ja nyt alkaa niin kokonaisvaltainen toi homma tuossa kuvaamisessa, kun on toi 3D-kamera. Sen verran vielä tosta 3D-kamera hommasta, että niitähän on. Ja 360-kamera, kun sehän toimii 360-kamerana, niitähän on eri hintaisia ja eri käyttöön tarve, mutta kun tämähän on niinku, periaatteessa tämähän on niinku täysin sisällä käytettävä kamera, sitä voi ulkona käyttää, mutta sitten kun ulkona otetaan kuva, niin se on vaan se 360-kuva, sitä voi pyöritellä, mutta sisällä, kun otetaan näitä pisteisiin perustuvia, ja sitten kun se tekee sen nukkekoti näkymä homma, niin sit täytyy olla monta mittauspistettä. Ja aina täytyy olla joku seinä jossain, että se tarvii tuen. Et esimerkiksi ulkona, jos lähdetään kuvaamaan, niin jos sä haluat kuvata ulkoa tai jotain, niin sit pitää olla kaksi kerrostaloa kyllä todella lähekkäin toisiaan. Ja sitten ylöspäin, niin se on semmonen 10 metriä se, mitä se voi ylöspäin ottaa. Ottaa sitä kuvaa, että mä justiin mietin, että onhan saa tulevaisuudessa varmaan, jos tarvii, niin se voi ottaa kopterin kyytiin ton kameran, mutta se vaatii kyllä sit aika ison sen kopterin, että se mahtuisi sinne jalkojen väliin, ja kun se ne jalat pitäis nousta ylös, koska se pyörii aina 360, ja sit siinä tarvitaan kumminkin se tabletti tai joku iOS-laite, millä sitä käsketään sitä kameraa. Siinä kamerassahan itsessään joku virtanappi, joka se wifillä kytketään. Ja sit sä voit tabletilla siellä ohjelmalla, mitä löytyy tuolta Plane. No mistä Storesta tai mikä se nyt on, mikä iOS:llä on. Niin sieltä löytyy se ohjelma tai muutamakin. Kolmas ohjelma on vielä, sitten saa vielä semmoista älylasit kiinni, millä voi katella. Se on aika hauska homma, että siihen voi laittaa ne. Voit katella lasien läpi. Se on aika mielenkiintoinen homma, mutta ei. Ei tässä sen kummempaa. Mulla on justiin tossa liikennekamerakin nauhoittamassa. Katsotaan, tulisiko tällä reissulla mitään kommervenkkejä, mutta tää ajaa kyllä epävarmasti tää. Tää on saanut kyllä vähän kylkitälliäkin, että mä en tiedä mitä tää tekee tää yksi, mutta joo. Mä jatkan harjoituksia täältä ja olisi tietysti oikein mukava saada lisää teitä tilaajia sieltä, koska nyt mä oon niin kyllä mä pyrin tekemään aina, jos on joku semmonen asia, niin mä pyrin tekemään sen videon. Mä en mitään turhia länkytyksiä, mä en jaksa alkaa höpöttää mistään, syönkö lihakeittoa tai jotain. Mä pyrin tekemään semmonen, jos on oikeesti joku asia, niin kuin nyt oli tää kamerahomma. Mun mielestä tää kamerahomma oli ihan mainitsemisen arvoinen. Ja sit mä teen videon vielä, että kannattaa pysyä kanavalla. Laittakaa ne soittokellot päälle sieltä, että huomaatte heti, kun esimerkiksi se Matterportin video on tullut. Ja kaikille tiedoksi sieltä, että kyllä niinku mä voin tulla kuvaamaan kämppiä ja muitakin, että sillähän saa, jos asuntoesittelyäkin olette tekemässä tai jotain.
suunnittelemassa jotain saneerauksia tai muita. Niin sillähän on helppo. Helppo esimerkiksi ennen kuin se, niin sitä tilaa aletaan tekemään, suunnittelemaan, niin sillähän on hyvä käydä läpi. Läpi ja merkitä kaikkia. Sitten kun se voi ottaa mittoja ja kaikkia, niin se on todella loistava laite. Ja se on semmoinen 3000 euron paukku tosiaan toi. Sitten kun siinä on, tää on nyt tää laittimalli, mikä mulla on käytössä, niin siinähän on sit on vielä yksi parempi versio. Mutta siinä on vaan yksi huomattava ero. Siinä on akun kestossa ero. Eli tää kestää 4 tuntia. Se riittää mun tarpeisiin oikein hyvin. Ja sitten toiselle vissiin luvataan 8 tuntia. Mä en tiedä, onko se tupla-akulla tai jotain. Mutta kumminkin. Sillä pärjää ihan hyvin tuolla laitilla. Nehän on ihan samanlaisia. Se toinen versio on vissiin kokonaan vaan musta. Ja tää on harmaa. Mä tiedän, että siellä on ainakin jotain rakennusalan ihmisiä, jotka katsoo tätä videoa, niin siinä olisi tulevaisuudessa olisi varmaan tarvetta tuohon mun 3D-kameraan. Miksei drone-hommaakin? Ja nyt mulla on tuo radoni. Mä kävin siihenkin koulutusta. Nyt mä teen radonin mittauksia vielä. Tuossa lisäksi mulla on toi 3D-kuvaaminen, sitten on drone-kuvaaminen, lämpökamerakuvaaminen, sitten on sukellusrobotti-homma. Et kyllähän mulla on näitä hommia tässä, että mitä mä pystyn tarjoamaan, niin aika kivasti. Mutta ei tässä sen kummempaa. Katsellaan nyt ja mä katselen, mitä mökillä tapahtuu. Yksi tila olisi tarkoitus siellä kuvata sillä ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.